Tervehdys taas kaikille ja tervetuloa mukaan. Tämä on tosiaan jo meidän 19. keskustelu sosiaalilääketieteen parissa. Ja tämä on suunniteltu just sulle, joka valmistaudut siihen lääketieteen tutkintokokeeseen Suomessa. Tänään meillä on aiheena 2 tosi keskeistä lakia, jotka tulee usein vastaan kuulusteluissa. Eli tartuntatautilaki ja terveydensuojelulaki. Käydään läpi, mitä sun on olennaista tietää niistä. Aloitetaan vaikka siitä tartuntatautilaista. Mikä sen perimmäinen juttu on? Joo, tervehdys munkin puolesta. Eli tartuntatautilaki, sen ydintehtävän aika lailla nimensä mukainen. Tartuntatautien ehkäisy ja torjunta. Eli estetään tautien leviäminen. Just niin, ja hallitaan epidemioita. Ja tässä se ihan keskeinen homma on lääkärin rooli. Ja erityisesti se ilmoitusvelvollisuus. Ilmoitusvelvollisuus. Kyllä. Kun lääkäri toteaa tietyn tartuntataudin, niin siitä pitää ilmoittaa sinne Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n tartuntatautirekisteriin. Okei. Ja miten nopeasti se pitää tehdä? Se pitää tehdä viivytyksettä. Nykyään se onneksi hoituu aika näppärästi, yleensä sähköisesti suoraan sieltä potilastietojärjestelmästä. Eli se ei ole vain jotain paperin pyörittelyä, vaan se on oikeasti tärkeä työkalu. Nimenomaan. Se on ikään kuin reaaliaikainen pulssi siitä, mitä tauteja maassa liikkuu. THL saa sen tiedon ja pystyy reagoimaan. Ja siihen ilmoitukseen ei riitä pelkkä diagnoosi. Okei. Mitä muuta siihen tulee? No siihen pitää kirjata tarkasti taudin kliininen luokitus, diagnoosin perusteet, potilaan oireet ja koska ne alkoi. Ja myös arvio siitä, miten ja missä se tartunta on todennäköisesti saatu. Selvä. Ja voiko lääkäri antaa tietoja muuallekin? Joo, voi. Ja joskus pitääkin. Esimerkiksi hyvinvointialueen tartuntataudeista vastaavalle lääkärille tai terveydensuojeluviranomaiselle. Ne tarvii sitä tietoa paikallisiin toimiin. Okei, eli tiedonkulku on tärkeää. Kuka tätä koko palettia sitten ohjaa ja valvoo? No se ylätason ohjaus ja valvonta, se tulee sieltä sosiaali- ja terveysministeriöstä, STM:stä ja sitten aluehallintovirastoista, eli avieista. Joo. Mutta se ihan käytännön työ, siis se torjunnan järjestäminen, terveysneuvonta, rokotukset, sairastuneiden hoito, se on hyvinvointialueiden vastuulla. Eli ne hoitaa sen kenttätyön. Juuri näin. Ja niillä on sekä oikeus että velvollisuus hoitaa ne tehtävät omalla alueellaan. Ja tämä on muuten, niin kuin sanoit, tärkeä pointti muistaa kokeessa, jos kysytään vaikka yleisvaarallisten tautien torjunnasta. Selvä juttu. Eli tartuntatatilaki keskittyy itse taudin aiheuttajiin ja niiden leviämiseen, mutta sitten on niitä ympäristöstä tulevia uhkia. Miten niihin puututaan? Siinä kai tulee se terveydensuojelulaki kuvaa. Just niin. Terveydensuojelulaki ottaa vähän laajemman perspektiivin. Se keskittyy nimenomaan siihen elinympäristön terveellisyyteen. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? No, sen tavoite on ylläpitää ja edistää väestön terveyttä poistamalla ympäristöstä niitä tekijöitä, jotka voi aiheuttaa terveyshaittaa. Puhutaan siis esimerkiksi talousveden laadunvalvonnasta. Joo, veden laatu on tärkeä. On. Ja sitten asuntojen ja julkisten tilojen, kuten koulujen ja päiväkotien sisäilmanlaatu. Melun torjunta kuuluu myös tähän ja jätehuollon terveydelliset puolet. Eli tämä on tavallaan sitä syvempää ennaltaehkäisyä, että yritetään estää ongelmat jo ennen kuin ne päätyy lääkärin vastaanotolle. Täsmälleen. Juuri sitä. Kun hyvinvointialueen terveystarkastaja valvoo vaikka koulun sisäilmaa tai uimarannan vedenlaatua, niin sillä pyritään estämään just niitä astmaoireita, allergioita, vatsatauteja, joita sä sitten lääkärinä kohtaisit. Aivan. No, kuka tätä ympäristön terveellisyyttä sitten valvoo? Onko se sama porukka kuin tartuntatautien kanssa? No, osittain. Valtakunnallisesti se yleinen suunnittelu ja ohjaus on STM:llä, mutta sitten Valvira, eli sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto, ja ne AVIt ohjaa ja valvoo tarkemmin. Ja ketä ne valvoo? Ne valvoo niitä hyvinvointialueiden omia terveydensuojeluviranomaisia. Eli varmistetaan, että homma toimii yhdenmukaisesti koko maassa. Okei, valvontaa siis monella tasolla.
Okei. Ja mitä nämä hyvinvointialueen viranomaiset sitten ihan konkreettisesti tekee, siis niiden valvontatehtävät? Joo, no niillä on tosi monipuolisia tehtäviä. Heidän valvontaansa kuuluu esimerkiksi nämä ilmoituksenvaraiset toiminnot, kuten vaikka koulut ja päiväkodit. Aivan. Sitten talousveden ja vesivaitosten valvonta, uimarantojen ja uima-altaiden veden laatu, jätehuollon valvonta, asuntojen ja muiden oleskelutilojen, niin kuin vaikka toimistojen, terveellisyyden valvonta ja myös mikrobien ja vahinkoeläinten hävittäminen kuuluu tarvittaessa heidän tonttileen. Aika kattava lista kyllä. On ihan selvää, että näille viranomaisilla on iso rooli meidän arjen turvallisuudessa. Joten mitä tämä kaikki nyt sitten tarkoittaa sulle, joka valmistaudut kokeeseen? Nämä 2 lakia, tartuntatautilaki ja terveydensuojelulaki, ne luo sen perustan sille, miten Suomessa hoidetaan sekä tarttuvia tauteja että ympäristön terveysuhkia. Ne määrittelee ne vastuut ja toimintamallit, jotka vaikuttaa suoraan potilastyöhön ja laajemmin koko kansanterveyteen. Eli jos tämä nyt ihan lyhyesti tiivistäisi. Tartuntatautilaki keskittyy tauteihin ja siihen ilmoitusvelvollisuuteen. Ja terveydensuojelulaki taas katsoo laajemmista meidän elinympäristöä. Juuri näin. Hyvin tiivistetty. Ja tämä kokonaisuus herättää myös jatkokysymyksiä. Esimerkiksi, miten ilmastonmuutos, joka voi vaikuttaa vaikka veden laatuun tai tuoda uusia taupeja, tai miten lisääntynyt matkustelu tulee haastamaan näiden lakien toimivuutta tulevaisuudessa. Toi oli hyvä pointti. Siinäpä mietittävää. Niinpä. Kiitos tästä selkeästä ja tiiviistä katsauksesta, oli tosi hyödyllinen. Ja muistathan sinä siellä kuulolla, että voit jättää kommentteja ja kysymyksiä tänne alle kommenttiosioon. Tsemppiä opiskeluun ja kuullaan taas seuraavassa osassa. Tsemppiä opiskeluun ja kuullaan taas pian.